Taattisten järvessä on maaliskuun 17. päivänä käynyt vähän happi vähin ja kalat pyrkivät ainoasta aukosta haukkaamaan vähän raitista ilmaa, kai niin voi sanoa. Tässä nyt kuolleita ei vielä kovin paljon ole, mutta aika tavalla huonossa hapessa, mutta kuten näkyy, niin täällä on valtava määrä pientä silakkaa, roskakalaa, joka pitäisi saada tyhjäksi järvestä. Tämähän se sen happikadon sitten aiheuttaa. 30 vuotta on ollut tämä järvi, että tätä ei ole kalastettu ja kalaa täällä kyllä on. Että ei ole siitä ollut kiinni, etteikö olisi voitu kalaa pyytää. Siinä on särkiä ja kiiskiä ja isoa lahnaa.